peleissä, jotka on tehty. Ja kun kädet irtoaa, tuomari antaa varoituksen ja toista varoitusta ei tule, se on siitä poikki. Ja Pauli Rusetit Lusifikseihin on tehnyt kangaskauppa Rusetti, lajin sponsoroida. Ja nyt on nähtävänä, kuinka maailman vahvin mies pitää kuvinkin painoa.
Mäkimäentä. Yeah.
sitten käännetty kisailujärjestys, eli Magnusson johtaa pisteen 26, ja Magnusson kuunnertaa tutkia viimeisenä. Toisena Aarre Käpylä, pisteen 18, kolmantena Jukka Laine, pisteen 16, neljäntenä Raimo Karjalainen, pisteen 15, ja myös neljäntenä Timo Tasala, pisteen 15. Kuudentena Janne Enojärvi, pisteen 14, seitsemäntenä ja myös seitsemäntenä Ilta Kinninen ja Martti Kyrö, pisteen 11, ja tällä hetkellä peräpitäjällä Mika Raunio, pisteen 9. Ja Mika auttaa tukikuperuksen noin 2-3 minuutin päästä. Tuki painaa noin 110 kiloa. Ja niin on ensimmäinen kilpailu aloittaa. 5, 6. Come on!
Thank you.
Sodis-tv 1044 Aarella ja Yhdellä 30. Eli alasimme kantoratkaisi aika paljon.
mahdollisimman tasalla. Ja siellä tulisteet ratkaisi. Jukkalainen oli enemmän toisia siellä sijoilla kuin Aare Käpylällä, ja Aare Käpylä sijoittuu kolmanneksi. Aare Käpylä kolmas. 37 pistettä. Ja kilpailu kakkoseksi Jukkalainen Vaasa. Ja Jukka saa Vesa Herrasen taiteilijan ja kuntosalipitäjä Vesa Herrasella johtavan lavin aiheisen taulun. Ja kilpailun voittaja, maailman vahvin mies, ja myös edelleen Magnus, Magnusson, Islanti. Ja Magnusson saa Erkki Alajärven erittäin upeat voimamies katsaa vuodeksi itselleen. Katsasta kolmella voitolla jää omaksi. Näin on kisat onnellisesti ohi, kiitän yleisöä. Luulen, että pojat jakaa pikkupoille ja pikkei pikku myös isommille tytöillekin nimikirjoituksia.